Hei vaan kaikille, Enniko tällä. Hei, and World of Minecraftista. Tänään opettelemme lataamaan Technic Launcherin. Okei, olen googlannut Technic Launcherin ja mennyt tästä sen sivuille ja klikkaan nytten Windowsia, paitsi että teille se voi olla myös Mac tai Linux. Ja sitten täältä tulee, niin pitää tallentaa ja suorittaa, mutta minä en sitä tee nytten, koska minä sen olen jo ladannut. Sitten täältä voi mennä sivustolle Get More Modpacks. Täältä tekee. Silloin. Etsitään vain täältä. Silloin, niin mennään näin ja sitten Browse Modpacks. Tämä siis ohjelma pyörittää modipacks. Ja sitten valitaan minkä halutaan. Eli minä nyt vaikka Magikans Cookbook, koska tätä käytetään minun Let's Playissä. Kopioidaan. Mennään tänne. Klikataan Add New Pack. Liitetään. Ja Add. Ja se on nyt tässä. Sitten pitäisi painaa Launch ja selataan. Kiitoksia. Näkemiin. Ja tätä siis modipäkkiä tarvitaan minulle. Sen takia.